Heipä hei suomen kielen opiskelijat! Opiskellaan tässä videossa erilaisia liikenteeseen liittyviä verbejä sekä niiden rektioita. Esimerkkilauseiden avulla saat myös vinkkejä siitä, miten voit keskustella liikenteestä. Opiskellaan autoiluun, ajamiseen, liikennesääntöihin ja myös julkiseen liikenteeseen liittyviä verbejä ja virkkeitä. Verbejä on paljon. Lähdetään liikkeelle autoilusta. Käynnistää. Käynnistää. Hän käynnisti auton ja lähti ajamaan kohti keskustaa. En saa autoa käynnistymään. Akku taitaa olla tyhjä. Aamuisin vanha auto on vaikea käynnistää kylmän sään takia. Ajaa. Ajaa. Olen ajanut tätä autoa jo 5 vuotta ilman ongelmia. Kesälomalla he ajoivat autolla läpi koko Suomen. Poikani on juuri oppinut ajamaan, joten hän tarvitsee vielä harjoitusta. Hän ei tykkää ajaa ruuhkassa. Yleensä hän ajaa liikenteen mukana. Se tarkoittaa, että hän ajaa samaa vauhtia kuin muut autot. Ajaa ylinopeutta. Ajaa ylinopeutta. Hän ei aja ylinopeutta, vaan noudattaa nopeusrajoituksia. Ajella. Ajella. He ajelivat lomalla pitkin kaunista rantareittiä. Mutkitella. Mutkitella. Tie mutkitteli myös vuorten keskellä. Kiinnittää turvavyö. Kiinnittää turvavyö. Laittaa turvavyö kiinni. Laittaa turvavyö kiinni. Hän varmistaa aina ennen liikkeelle lähtöä, että myös takapenkin matkustajat kiinnittävät turvavyön. Ohittaa. Ohittaa. Hän lähti ohittamaan edellä ajavaa autoa. Hän ohitti edellä ajavan auton turvallisesti moottoritiellä. Eilen hän ajoi hitaasti, joten muut autot ohittivat hänet jatkuvasti. Ennen kuin ohitat, varmista, että vastaan tulevaa liikennettä ei ole. Vaihtaa kaistaa. Vaihtaa kaistaa. Bussi vaihtoi kaistaa ennen risteystä. Jos haluat vaihtaa kaistaa, näytä suuntamerkkiä, jotta muut kuljettajat huomaavat sen. Näyttää suuntamerkki. Näyttää suuntamerkki. Antaa suuntamerkki. Antaa suuntamerkki. Kuljettaja näytti suuntamerkkiä ja valmistautui kääntymään. Kuljettaja antoi suuntamerkin ja valmistautui kääntymään. Arkikielessä suuntamerkki on yleensä vilkku. Näyttää vilkkua. Näyttää vilkkua. Laittaa vilkku päälle. Laittaa vilkku päälle. Poistua. Poistua. Hän näytti suuntamerkin ja poistui liikenneympyrästä. Liikenneympyrä on sama asia kuin kiertoliittymä. Liikenneympyrä, kiertoliittymä.
kääntyä, kääntyä. Edessä ajava auto kääntyi liittymästä oikealle. Jos bussi ei mahdu kääntymään, kuljettajan täytyy peruuttaa. Autolla ei voi kääntyä täällä, sillä katu on liian kapea. Peruuttaa, peruuttaa. Pakittaa, pakittaa. Laittaa peruutusvaihde päälle. Laittaa peruutusvaihde päälle. Laittaa pakki päälle. Laittaa pakki päälle. Hän peruutti auton parkkiruutuun. Hän laittoi pakin päälle ja peruutti auton parkkiruutuun. Kun peruutat, varmista, että takana ei ole esteitä tai muita ajoneuvoja. Jarruttaa, jarruttaa. Hän jarrutti pehmeästi pysähtyäkseen liikennevaloihin. Liukkaalla tiellä on tärkeää jarruttaa varovasti, ettei auto luisu. Laittaa käsijarru päälle. Laittaa käsijarru päälle. Muista laittaa käsijarru päälle, kun pysäköit mäkeen. Auto alkoi liikkua, koska kuski oli unohtanut laittaa käsijarrun päälle. Tehdä äkkijarrutus. Tehdä äkkijarrutus. Hän joutui tekemään äkkijarrutuksen, kun jalankulkija juoksi yllättäen suojatielle. Pysähtyä. Pysähtyä. Hän joutui pysähtymään tien varteen, koska moottorista kuului epätavallinen ääni. Auto pysähtyi liikennevaloihin ja kuljettaja odotti valojen vaihtumista. Pysäköidä. Pysäköidä. Hän pysäköi autonsa kadun varteen ja meni sitten kahvilaan. Parkkeerata. Parkkeerata. Ajaa parkkiin. Ajaa parkkiin. Hän parkkeerasi auton parkkiruutuun. Hän ajoi auton parkkiin. Sammua. Sammua. Auto sammui kesken matkan. Laittaa hätävilkku päälle. Laittaa hätävilkku päälle. Kun joudut pysähtymään hätätilanteessa, laita hätävilkku päälle varoittaaksesi muita. Sijoittaa varoituskolmio. Laittaa varoituskolmio. Laitoitko varoituskolmion tarpeeksi kauaksi autosta? Se ei saa olla liian lähellä autoa. Sijoititko varoituskolmion tarpeeksi kauaksi autosta? Se ei saa olla liian lähellä autoa. Hiljentää. Hiljentää. Hidastaa. Hidastaa. Auto hiljensi vauhtia jyrkässä mutkassa. Auto hidasti vauhtia jyrkässä mutkassa. Kiihdyttää. Kiihdyttää. Hän kiihdytti autoa, kun ajoi moottoritiellä. Hän kiihdytti vauhtia, kun ajoi moottoritiellä. Kaasuttaa. Kaasuttaa.
Painaa kaasua. Painaa kaasua. Kuljettaja kaasutti heti, kun valot vaihtuivat vihreiksi. Kuljettaja painoi kaasua heti, kun valot vaihtuivat vihreiksi. Saada sakko. Saada sakko. Hän sai sakon, koska ajoi ylinopeutta moottoritiellä. Kaahata. Kaahata. Ei ole turvallista kaahata liikenteessä, sillä se voi johtaa onnettomuuksiin. Kuljettaja kaahasi tiehensä. Kaahatessaan hän ei huomannut nopeusrajoituksia ja sai sakon. Tankata. Tankata. Hän tankkasi tankin täyteen ennen pitkää matkaa. He pysähtyivät huoltoasemalle tankkaamaan. Vaihtaa renkaat. Vaihtaa renkaat. Suomessa täytyy vaihtaa talvirenkaat joka vuosi. Sitten vielä lisää fraaseja julkisesta liikenteestä. Eli julkinen liikenne. Odottaa bussia. Odottaa bussia. He odottivat bussia pysäkillä. Onneksi heidän ei tarvinnut odottaa kauan. Näyttää pysähtymismerkki. Näyttää pysähtymismerkki. Kun bussi tuli, hän näytti pysähtymismerkin kädellään. Nousta bussiin. Hypätä bussiin. He nousevat bussiin etu- ja keskiovesta. He hyppäävät bussiin etu- ja keskiovesta. Mennä bussilla. Mennä bussilla. Tänään menen keskustaan bussilla, sillä oman auton pysäköiminen on kallista siellä. Ottaa bussi. Ottaa bussi. Hän ottaa bussin keskustaan, koska se on hänelle nopein tapa päästä sinne. Jäädä pois bussista. Jäädä pois bussista. Hypätä bussista. Hypätä bussista. Hän jäi pois bussista keskustassa. Hän hyppäsi bussista keskustassa. Mennä lautalla. Mennä lautalla. Viime kesänä menin monta kertaa lautalla Suomenlinnaan. Mennä laivalla. Mennä laivalla. Helsingistä voi mennä laivalla esimerkiksi Tallinnaan ja Tukholmaan. Samalla tavoin kuin bussisanan kanssa voit käyttää näitä verbejä myös ratikan eli raitiovaunun kanssa. Mennä ratikalla, ottaa ratikka, hypätä ratikkaan, nousta ratikkaan, jäädä pois ratikasta, hypätä pois ratikasta. Samoin voit käyttää sanoja metro, juna, lautta, laiva, taksi. Ajaa pyörällä. Mennä pyörällä. Vaihtelu virkistää. He menevät joskus pyörällä töihin. Joskus he ajavat pyörällä myös viikonloppuisin. Pyöräillä. Pyöräillä. He pyöräilevät usein kahdestaan. Kävellä. Kävellä. Hän kävelee joka päivä 10 000 askelta.
kulkea jalan, kulkea jalan, mennä jalkaisin, mennä jalkaisin. Hän kulkee työmatkat aina jalan. Hän menee jalkaisin töihin. Arkikielessä saatat kuulla myös verbin tallustaa, tallustaa, tallustella, tallustella. Nämä tarkoittavat samaa kuin kävellä. Siellä hän taas tallustaa maanantaina kohti toimistoa. Ylittää suojatie. Ylittää suojatie. Hän ylittää suojatien kävellessään töihin. Kävellä päin punaista. Kävellä päin punaista. Hän ei koskaan kävele päin punaista. Ja sitten kysymyksiä sinulle. Ajatko paljon autolla? Tykkäätkö ajaa? Käveletkö tai pyöräiletkö paljon? Entä onko sinun kotikaupungissasi hyvä julkinen liikenne? Kiitos, että jaksoit katsoa loppuun saakka.